siinä vahvaan itsetuntoon. Siinä on resepti, jolla tuupovaaralainen Ari Vatanen raivasi tiensä ensin ralliautoon huipulle ja sen jälkeen ovet avautuivat europarlamenttiin. Väliin mahtuu paljon tapahtumia, murheen hetkiä, mutta myös menestyksen huumaa. Aloitetaan alusta. Ari on syntynyt huhtikuussa vuonna 1952 Joensuussa, mutta kotipaikka on Tuupovaara. Sen puolesta Ari on aina liputtanut. Miten äitisi suhtautui siihen, kun kiinnostuit autoista? Ihan alussa, kun joskus sunnuntaisin pyysin, että saisinko Seppäisten poikien kanssa ja 5 minuuttia pyhäkoulun jälkeen sunnuntai-iltapäivänä sitä meidän 150 metrin tietä ja hän näki sitten sen ajotyylin siinä ainoassa mutkassa, niin hän totesi, että eikö yksi meidän perheestä jo riittäisi. Mä muistan nämä sanat, että äitini kuoli nyt muutama kuukausi sitten. Ja kyllä suuresti arvostan sitä hänen asennettaan, koska vaikka hänellä olisi oma voimakas henkilökohtainen trauma, niin hän pian kuitenkin näki, ettei sitä minun poltetta siihen ajamiseen, ei sitä sammuttanut mikään, ja hän tuki minua siinä. Ari Vatanen on kilpailut monella eri automerkillä. 2 niistä on jäänyt historiaan suurin kirjaimmin, Ford ja Peugeot. Ensimmäinen tallisopimus syntyi Fordin kanssa. Sekin ehkä hieman yllättäen. No elämä menee kyllä aika ihmeellisesti eteenpäin. Monesti nyt kun katsoo taaksekin päin, niin pieneltäkin vaikuttavat yksityiskohdat, niin ne osoittautuu siinä elämän isossa, meille käsittämättömässä kokonaisuudessa hyvin tärkeiksi lenkeiksi. Kaikki nivoutuu kuitenkin yhteen. Ja esimerkiksi yksi sellainen kirja, joka oli ratkaiseva, John Thomas, automekanikko Walesista, pienestä Maisteikin hiilikaivoskaupungista, kirjoitti minulle. Mä hädintuskin ymmärsin hänen käsikirjoitustaan, saati hänen englantiaan. Ja 75 vuoden alussa odotti kirje Kalevan kadun asunnossa Joensuussa, kun tulin kirjeen myyntireissulta, myin ovelta ovelle kirjoja siihen aikaan. Ja hän sanoi, että jos tuon autoni Englantiin ja otan hänet kartanlukijaksi, tai paremminkin Walesiin, niin hän paikalliselta Opel dealerit on puhunut 300 punnan sponsorin. Ja näin tapahtui. Hän sananmukaisesti pistin auton seuraavana aamuna laivalla Englantiin, etten vaan myöhästys siitä rallista. Ja se johti sitten Fordin kiinnostumiseen minusta. Itse asiassa Fordin Tony Mason sanoi Basinallin lähtöhetkellä. Hänin tuskin ymmärsin, mitä hän sanoi. Hän sanoi mulle näin, että Ari, tämän kilpailun jälkeen, jos sinun otetaan yhteyttä kenen tahansa taholta, älä sovi mitään ennen kuin olet puhunut meidän kanssamme. Ja kun se rupesi valkenemaan, mitä tämä mahdollisesti saattaisi pitää sisällään tämä lause. Jälkeen sitten ymmärsin, että he olivat Timo Mäkisenä etsimässä seuraajaa. Vaalea tuupurallis poika sitten oli oikeassa paikassa, ajanut jotakin oikeita pikataivalla aikoja. Vaikka tyyli oli rajua ja tulokset olivat huoneen, mutta hetkittäinen lopuksi oli hyvä johtava kiinni. Rallimestaruuden Ford Escortin ratissa kahdesti vuosina 76 ja 80. Mitä muuta sarja antoi? Se oli parasta mahdollista korkeakoulua englantilainen kartanlukijan vieressä. Täysin minulle tuntemattomat tiet. Toisaalta sen ajan paras talli Fordi, jossa olin Rutso Clarkin, nyt nykyisin jo edesmenne Rutso Clarkin. Ja sitten Timo Mäkisen rinnalla kolmantena, kun se novisi kuljettajana. Ja kun eka kerran näin todellakin ne 3 autoa, minun nimeni oli kolmannessa autossa, niin se oli jollakin lailla, se ei ollut edes totta. Arin nousu maailmanmestariksi on monessa mielessä erikoinen. Ura oli vasta alussa ja Fordin tehdastalli oli lopettanut. Kilpailutoiminnasta vastasi yksityistiimi. Tässä Ari ajaa uransa 4. MM-osakilpailuvoittoon suomalaisella soratiellä. Loppujen lopuksi tämän maailmanmestaruuden toteutuminen tapahtui hyvin nopeasti, koska vasta edellisenä vuonna olin voittanut ensimmäisen MM-rallin ja itse asiassa ainoan MM-rallini ennen 81 vuotta. Ja tavallaan vähän hämmästyin 81 vuoden lopussa, että hyvän aikaa, olenko taistelemassa mestaruudesta. Ja
unelmien täyttymys. Ehkä se tavallaan mestaruus tuli jopa liian aikaisin, jos nyt voi näin sanoa. Arin avausvoitto MM-tasolla oli vuonna 1980 Kreikassa. Ensimmäisenä suomalaisena ralliautoilun maailmanmestarina Vatanen starttasi seuraavana vuonna, eli 1982, Suurajoihin tutulla eskortilla. Kartturina jälleen David Richards, nykyinen Subarun rallitoiminnasta vastaava ja rallin TV-oikeudet omaava britti, nousee oman tallin myötä muuten myös Formula 1 vuonna 2008. Joten Arin kanssa voitettu maailmanmestaruus lienee antanut potkua uralle. Näihin aikoihin osuu myös toimittaja Matti Kyllösen rakkaus ralliautoiluun. Hänen johtamansa yritys Crea Video tuotti 80-luvulla säännöllisesti Suurajoista puolen tunnin mittaisen TV-ohjelman. Nämä kuvat ja haastattelut ovat näistä ohjelmista peräisin. Ari Vatanen, hallitseva maailmanmestari, lähtee jälleen Jyväskylän poluille. Mitkä ovat mielialat? Aikaa lähtöön on muutama minuutti. Kyllä, mä oon oikein rauhallinen ja rentoutunut mieli, koska ei ole mulla oikeastaan paineita. En ole tänä vuonna MM-taistossa mukana, jolloin tää on ihan semmoinen yksi erillinen kilpailu. Ja lähdin tähän, vaikka lähdenkin numerolla yksi, niin tunnen olevani tavallaan takaa jo asemassa. Viime vuonna sanoit, että on muurahaisia vatsapohjassa vastaavassa haastattelussa. Niin on kyllähän sellainen, pikkasen kyllä tuossa kahvikuppi vähän pyrkii äsken tärisemään kädessä. Sellaista sitten se aina vähän on, mutta tuosta kun eka pätkä alkaa, niin siitä se tasaantuu. Ari Vatanen, Ford Escort, ja mies on sitkeästi neljäntenä. Merkittävästi kuuluisammaksi ja suositummaksi Kyllönen nousi Formula 1 selostajana Keke Roosbergin ja Mika Häkkisen aikakaudella MTV3-kanavalla. Vuonna 1983 ja Suurajot. Nyt alla Opelin tehdaspeli Opel Manta 400, joka takavetoisena kulki pitkää luisua Arin ajotyyliin sopivana. Suurajoissa tosin tuli keskeytys, eikä Ari päässyt maaliin sen paremmin San Remossa kuin RAC-rallissakaan. Tähän kauteen päättyi sopimus Opelin kanssa. Tallitoverina Arilla Opelin leivissä oli nuori ja lupaava Henri Toivonen.